Me Polaria lähdettiin viemään Ruotsin markkinoille, tutkimaan sitä markkinaa ja tehtiin pohjatyötä, että mitä me lähdetään viemään, tosiaan, että mihin viedään, kenelle me halutaan myydä sitä tuotetta. Pohjatyö on tosi tärkeää. Teetettiin kunnon markkinatutkimus ja palkattiin natiivityöntekijä, myyntimies, joka meillä tänäkin päivänä tekee sitä työtä, eli me on saatu sitä kautta homma toimimaan tosi hyvin.